Tuolla olisi tommonen polkupyörä. Se tarvitsisi niinku esitellä. Ja tarvitsisi tehdä niinku esittelyvideo tänne YouTubeen. Jostain asiasta, esineestä tai palvelusta. Anna mä näytän yhden esimerkin, miten se voi tehdä, jotta se vähän herättäisi sulle uusia ajatuksia, uusia tapoja tehdä, uusia tapoja toimia. Mutta aloitetaan sille, että otetaan tää sade pois päältä ja mennään vähän katsoa tota fillarin esittelyä. Mennään takaisin alkuun ja katsotaan vähän, mitä tässä niinku yritetään sanoa. Mä halusin tehdä tästä videosta niin, että me oltaan yhdessä ton katsojan kanssa menossa katsoa tuota fillaria. Mä halusin esitellä lukosta alkaen kaikki ominaisuudet. Millainen lukko on, mihin lukko laitetaan säilytykseen ja että pyörä toimii. Mikä pyörä ja onhan se varmasti käyttökuntoinen. On vaihteistoa. Paljon vaihteita toimii, takavaihtaja pyörii hienosti, takajarru toimii hienosti, etuvaihtaja toimii hienosti. On levyjarru, on lokasuoja, on vähän viripala, viriosa, ei ole ihan upous pyörä, mutta toimii. Varmasti käy selvästi, takanakin on levyjarru ja tunturi RX500 on pyörän merkki ja malli. Se jopa kulkee itsestään, vaikkei se ole sähköpyörä. Eli mä halusin tehdä tämän videon herättämään sulle ajatuksia. Tosi moni aloitteleva YouTubettaja tekee sen virheen, että tulee YouTubeen, ei ole koskaan tehnyt videoita aikaisemmin, ei tiedä mitä se on ja sitten itse asiassa ei tee videota ollenkaan. Vaan tekee videon, jossa vaan puhutaan ja puheella yritetään selostaa asioita, yritetään kuvailla asioita, vähän niin kuin tekstiä ja kirjaa lukisi tai kuunnelmaa kuuntelisi. Sehän ei missään nimessä ole YouTuben tarkoitus. Ei, täällä voimavarana, että me voidaan näyttää asioita. Pitää näyttää, pitää viedä se katsoja visuaalisesti sen jonkun asian, esineen, palvelun, jutun luokse ja näyttää sitä monesta eri kuvakulmasta, monia eri ominaisuuksia, ylhäältä, alhaalta, sisältä, ulkoa, miten vaan ikinä pystyykään sillä kameralla sitä asiaa, esinettä, palvelua kiertämään ja kaartamaan. Pientä, ja kun tämän muistaa tehdä, että näyttää, niin itse asiassa se helpottaa sitä tarinan kerrontaa, koska se tarina muodostuu sen videon kautta sen katsojan päähän. Se katsoja itse luo sen tarinan sen näkemänsä perusteella. Mutta jos sä selostat asioita, niin silloin sä pakotat sen tarinan sen katsojan päähän. Mutta näyttämällä sä itse asiassa annat sen katsojan tehdä itse sen päättelyn ja punoa sen tarinan itselleen juuri sellaiseksi, kun hän haluaa. Sopiiko se taustamusiikki siihen vai ei? Sä olet yhtä mieltä, katsoja on toista mieltä. Ja tärkeintä on, että katsoja näkee. Tee visuaalista tarinaa, harjoittele näyttämistä, useita eri kuvakulmia, kuva rauhassa, editoi rauhassa. Editoinnissa rakennat sen lopullisen visuaalisen ilotulituksen. Kiva, kun katsoit tänne saakka. Tässä on sulle upea seuraava video. Mene sinne. Nähdään siellä hetken päästä. Moi moi.